Eli mä kerron tähän alkuun muutamalla sanalla tästä meidän käynnissä olevasta Time-hankkeesta, jonka tavoitteena on siis rakentaa yhdessä tuottajien kanssa hyvin tämmöisiä käytännönläheisiä ratkaisuja ja toimintamalleja sinne maankäyttösektorille, jolla voitaisiin sekä ylläpitää että vahvistaa niitä hiilinieluja ja varastoja. Ja erityisesti me tässä hankkeessa etsitään ratkaisuja sinne alueen maatalouskäytössä olevien turvepeltojen kasvihuonekaasupäästöjen vähentämiseksi. Ja tätä hanketta tosiaan rahoittaa maa- ja metsätalousministeriö, ja tämä hanke on osa hiilestä kiinni ilmastotoimenpidekokonaisuutta, joka sisältää paljon myös muita hyvin mielenkiintoisia hankkeita ja tutkimusta. Ja tätä hanketta toteuttaa yhteistyössä Seinäjoen ammattikorkeakoulu ja Kurikan kaupunki. Ja tässä hankkeessa hyviä tuloksia lähdetään rakentamaan pilottitiloille toteutettavien tämmöisten hiiliviljelysuunnitelmien kautta. Tähän hankkeeseen valitaan semmoinen 30 pilottitilaa, joiden kanssa sitten yhdessä etsitään ja rakennetaan niitä käytännönläheisiä ja toimivia ratkaisuja sinne erilaisille tiloille. Hiiliviljelysuunnitelmien sisältämät toimenpiteet on tässä slaidissa jaettu nyt kolmeen eri osa-alueeseen, joista ensimmäisenä on tuo ilmastoviisasta peltoviljelyä turve- tai kivennäismailla. Turvemaiden osalta tässä pyritään vähentämään niitä päästöjä, jolloin toimenpiteet voi liittyä esimerkiksi sinne kasvipeitteisyyden lisäämiseen, monivuotisten nurmien viljelyyn tai säätösalaitukseen. Kivennäismailla sitten taas pyritään parantamaan sitä hiilen sidontaa, jolloin toimenpiteet voi liittyä esimerkiksi oikeanlaisiin viljelykasvivalintoihin, vuorotusmenetelmiin, kerääjäkasvialan lisäämiseen tai niittotekniikkaan esimerkiksi. Ja seuraavana osa-alueena siellä on energiatehokkuuden lisääminen tuotannossa, joka voisi sitten käytännön toimenpiteenä liittyä esimerkiksi nyt sinne bioenergiaan tai aurinkosähkön käyttöönottoon. Ja vielä yhtenä vaihtoehtona pyritään lisäämään ilmastoviisasta kotieläintuotantoa, jolloin toimenpiteet voi liittyä esimerkiksi laidunnuksen tai sitten ruokinnan suunnitteluun ja tehostamiseen esimerkiksi nyt laidunkiertojen ja laitumien kasvilajien entistä paremmalla hyödyntämisellä. Ja näistä osa-alueista pilottitilat voi tosiaan valita itselleen semmoisen 1-2 parhaiten sille omalle tilalle sopivaa osa-aluetta, joiden sisälle ne toimenpiteet sitten rakennetaan. Ja tämän hankkeen pääpainopiste on siellä maaperässä, joten ensisijaisena on nuo peltopuolen osa-alueet, mutta valittavissa on sitten esimerkiksi myös tuo energiatehokkuuden lisääminen siellä tuotannossa. Ja nämä hiiliviljelysuunnitelmat tehdään tosiaan yhdessä asiantuntijan kanssa. Käydään yhdessä vähän läpi, että minkälainen tila on ja millaisia tavoitteita tuotannolla on tällä hetkellä ja mitä sitten tulevaisuudessa halutaan saavuttaa. Ja suunnitelmia tehdessä otetaan totta kai huomioon myös sitä taloudellista puolta, että se pitää kuitenkin olla peruslähtökohta, että se tekeminen olisi kannattavaa. Ja näiden tietojen pohjalta sitten rakennetaan kullekin tilalle sopiva suunnitelma tuossa alkuvuodesta 2022, ja toimenpiteitä päästään toteuttamaan sitten kasvukausilla 2022 ja 2023. Ja tavoitteenahan meillä on yhdistää niin kuin asiantuntijoiden kautta sitä tutkittua tietoa ja sitten taas tuottajan kautta sitä käytännön kokemusta ja sen oman tilan ja niiden omien lohkojen tuntemusta yhteen ja löytää sitten siltä pohjalta uusia ja parhaiten toimivia ratkaisuja erilaisille tiloille. Ja Time-hankkeen pilottitilahaku on tosiaan juuri tällä hetkellä meneillään. Pilottitiloja haetaan mukaan eri tuotantosuunnista ja hyvin niin kuin erilaisia tiloja. Ja pilottitiloilla on tosiaan luvassa asiantuntijayhteistyönä nimenomaan sinne omalle tilalle rakennettu hiiliviljelysuunnitelma sekä sitten tietoa ja menetelmiä muun muassa tuottavuuteen siihen hiiliviljelyyn ja uusien tulevien tukimuotojen hyödyntämiseen siellä tilatasolla. Ja tässä on sitten vielä vähän eriteltynä, että mitä pilottitilana toimiminen näiden eri osa-alueiden sisällä sitten oikeastaan sisältää. Eli tuonne peltopuolelle paneudutaan maan kasvukuntoon ja rakennetaan tosiaan niitä tilan tavoitteisiin ja olosuhteisiin sopivia toimenpiteitä, joilla sitten sitoa hiiltä kivennäismailla tai vähentää niitä päästöjä siellä turvemailla. Ja energiapuolella taas mietitään, millaisia ratkaisuja energiakustannuksen hallintaa ja millaisilla keinoilla niitä kustannuksia ja päästöjä voitaisiin vähentää. Ja sitten taas tuolla kotieläinpuolella tehostetaan esimerkiksi laidunkiertoja ja niiden laidunnettavien lajikkeiden entistä parempaa hyödyntämistä. Ja nämä suunnitelmat ja toimenpiteet on tosiaan tilakohtaisia ja niitä tulee sitten toteuttamaan kunkin alan asiantuntija. Tässä slaidissa on kyllä niin paljon tekstiä, että
En tiedä, kerkeekö sitä niin kuin lukemaan, mutta antaa se on nyt siinä hetken aikaa. Mutta jos tuntuu, että joku näistä osa-alueista herättää mielenkiintoa tai tuntuu ajankohtaiselta siellä omalla tilalla, niin nyt on hyvä mahdollisuus lähteä mukaan ja saada sitten muun muassa näihin kysymyksiin vastauksia. Että pilottitiloja mahtuu vielä mukaan hankkeeseen. Tervetuloa mukaan. Nyt on hieno mahdollisuus osallistua ja saada tietoa sinne omalle tilalle. Ilmoittautua voi mulle. Tuosta löytyy yhteystiedot ja mä voin niitä lisätä vielä tuonne chattikenttäänkin sitten tässä webinaarin aikana. Ja erityisen tärkeätähän tässä hankkeessa on myös se, että me päästäisiin tuomaan näitä pilottitilojen kokemuksia ja näkemyksiä ja niitä uusia innovaatioita myös sitten laajemmin muiden maatilayritysten käyttöön. Ja yksi väylä tälle tiedottamiselle on hiiliviljelijäverkosto, jolla sitä ollaan tässä hankkeessa kokoamassa tänne Etelä-Pohjanmaan alueelle. Ja tämän verkoston tavoitteena on toimia yhteisenä kanavana, edistää sitä tiedonkulkua ja verkostoitumista ja semmoista niin kuin yhteistä ideointia ja keskustelua hiiliviljelystä innostaa siihen ja luoda niitä uusia ideoita. Toivotaan, että verkosto lähtee hyvin toimimaan tämän hankkeen aikana ja myös sen jälkeen. Ja tähän verkostoon on totta kai tervetulleita mukaan kaikki hankkeen pilottitilat ja sitten muutkin aiheesta kiinnostuneet. Jees. Mutta kello alkaa olla sen verran, että siinä nyt oli lyhyesti kerrottuna TIME-hankkeesta. Voitaisiin siirtyä pikkuhiljaa ohjelmassa eteenpäin. Hiiliviljelystä meille on tullut kertomaan Kristiina Long. Onko Kristiina siellä linjoilla? Olen kyllä. Hyvä, tervetuloa. Mä lopetan täältä jakamisen, niin saat sieltä omaa materiaalia esille. Joo, kiitoksia. Hyvää iltapäivää kaikille ja kiitos kutsusta. Mä oon koonnut teille tämmöisen noin 3 vartin tietopaketin hiiliviljelystä koskien sekä niin kuin noita kivennäismaita että turvemaita. Ja mä itse olen siis Luonnonvarakeskuksen tutkimusprofessori. Mun työhöni kuuluu maatalouden kasvihuonekaasupäästöjen hillintä ja ennen kaikkea tämmöiset maaperäasiat. Maaperän hiili ja kasvihuonekaasupäästöt. Ja mä puhun teille nyt tänään niin kuin Diverfarming-hankkeen nimissä, eli tulokset, mitä esitän, ei toki ole niin kuin yhdestä hankkeesta, mutta mun työaikani tulee nyt sieltä. Ja ehkä voisin tässä vielä pahoitella vähän diojen huonoa laatua, koska olen vähitellen siirtämässä niitä siitä entisajan kapeasta formaatista tähän leveämpään, ja se ei aina suju ihan niin kuin leikkaa liimaa periaatteella, vaan vaatii aika paljon työtä, niin ne ei ole kaikki nyt ihan vielä tasapainoisen näköisiä. Mutta tosiaan mä oon tähän nyt hakenut sellaisia esimerkkejä meiltä ja muualta, miten hiilivarastoja on saatu kasvatettua kivennäismailla ja toisaalta turvemaiden turpeen hajoamista saatu hidastettua. Ja jos mennään nyt eteenpäin, niin mä kerron tämän Diverfarming-hankkeen tässä nyt ensin. Eli tämä on niin kuin eurooppalainen hanke, kauhean pitkä nimi, mutta kuitenkin ideana oli tutkia siis monimuotoistamisen vaikutuksia sekä niin kuin erilaisten viljelymenetelmien että kiertojen monimuotoistamisen vaikutuksia koko arvoketjussa. Ja siinä on kaiken kaikkiaan ollut 25 partneria, josta noin puolet oli yrityksiä, eli maatiloja ja muita yrityksiä. Ja kun oli niin kuin koko Euroopan kattavaa, niin oli tämmöisiä ajatuksena tai valittu erilaisia viljelyjärjestelmien monimuotoistusmenetelmiä, sekaviljelyä, viljelykiertoja, jopa tämmöinen peräkkäisviljely, mikä ei Suomessa ehkä ole kovin realistinen vaihtoehto, että jopa 2 satoa vuodessa, mutta erilaisia esimerkkejä näistä on nyt haettu tänne niin kuin tutkimuksen kohteeksi ja sitten toisaalta tämmöistä niin kuin alhaisiin tuotantopanoksiin perustuvia käytäntöjä. Suomen tapauksessa meillä oli toi suorakylvö ja luomu niin kuin näistä ja sitten meillä oli kerääjäkasvia ja typensitojaa ja sitten tämmöistä viljamonokulttuurin monimuotoistamista öljykasvilla, tämän tyyppisiä esimerkkejä. Mutta nyt mennään siihen itse hiiliviljelyasiaan, että miksi me puhutaan nyt maaperän hiilestä niin paljon, niin esimerkiksi Suomen tapauksessa tässä on viimeisimmät maatalouden kasvihuonekaasupäästöjen
tilastot. En pitkästytä teitä nyt tilastoilla kovin pitkään, mutta kun tilastoista löytyy tämä niin sanottu maataloussektori, sitten maankäyttösektori, josta tänään nyt puhutaan ennen kaikkea, eli maankäyttösektori on se, missä meillä tilastoissa näkyy sitten se, jos peltojen hiilivarasto vähenee, tai jos niin kuin turvepelloilla turve kuluu, niin kuin vertaa sitä nyt vaikka siihen, miten niin kuin maatalouden energiakäyttö tuottaa täällä tänne tilastoihin, niin siellä on niin kuin 1 miljoona tonnia energiakäytön päästöjä ja sitten toisaalta 9 miljoonaa tonnia näitä hiilidioksidipäästöjä, niin siellä on kyllä niin kuin potentiaalia sit parantaa sitä koko Suomen tavallaan sitä kasvihuonekaasutasetta, eli se mitä saadaan niin kun peltojen hiilivarastoissa parannuksia aikaan, niin se parantaa sitä meidän niin sanottua maankäyttösektorin nettonielua, josta yleensä puhutaan vain metsäkysymyksenä. Mutta tämä maatalous jotenkin on vähitellen tulossa kuitenkin myös keskustelun aiheeksi. Eli käytännössä hiilivaraston pieneneminen kivennäismaalla näkyy niin kuin hiilidioksidipäästönä ja ne on välillä siis olleet myös nettonieluna, eli ei joka vuosi ole päästö. Tässä on nyt esimerkkinä yksi vuosi ja sitten kuitenkin se suurin merkitys tässä kokonaisuudessa on niin kuin tämä sininen, missä tuo 7,38 miljoonaa tonnia, niin se tulee siis turvepeltojen hiilivaraston tai sen turpeen hajoamisesta. Se on tavallaan se kaikkein suurin yksittäinen osio tässä Suomen maatalouden päästöissä, niin siksi sille on nyt omistettu tästä sitten viimeinen vartti tästä esitelmästä. No sitten oikeastaan silloin Pariisin ilmastokokouksen aikana vuonna 2015 niin tuli jotenkin tämä maaperä keskusteluun, eli Ranska teki tämmöisen aika näpsäkän aloitteen oikeastaan, että tämä ei ole mikään niin kuin semmoinen valtioita velvoittava asia, mutta että tekivät laskelman, että jos 4 promillea saataisiin maaperään sidottua lisää hiiltä, niin se alkuperäinen ilmaisu heillä oli niin, että voidaan kokonaan niin kuin torjua tämä ilmakehässä havaittu hiilidioksidipitoisuuden nousu, mutta he vähän sitten niin kuin laimensivat tässä, kun tuli vähän kritiikkiä, että sanotaan, että voidaan merkittävästi torjua hiilidioksidipitoisuuden nousua ilmakehässä, mutta joka tapauksessa se perustui tällaiseen laskelmaan, että kun on havaittu, niin kuin, että hiilenkierto on epätasapainossa kaiken kaikkiaan siihen aikaan niin 6 gigatonnia oli tavallaan sitä hiilen kertymää sinne siirtymää tavallaan muista ekosysteemeistä siis tuonne ilmakehään, niin sitten, että mitä pitäisi tehdä, että me saataisiin se hiili sidottua takaisin maaperään, niin silloin siinä päätyivät siihen 4 promilleen, joka kuulostaa tietysti kovin, kovin vähältä, mutta aika kivasti niin kuin sitten havainnollisti tätä, että ehkä se olisi mahdollista. No hiiliviljely sinänsä, niin se nyt käsittää kaikki toimenpiteet, jotka voi lisätä maaperään hiiltä ja hiilivarastoa. Ja turvepeltojen tapauksessa on hyväksytty se ajatus, että voidaan puhua myös turpeen hajotusta hidastavista toimenpiteistä, koska ei nyt viljelyssä olevaan turvepeltoon sinänsä voi sitä varastoa lisätä, mutta siellä on paljon mahdollisuuksia hidastaa sitä prosessia, mikä siellä nyt niin kuin on käynnissä. Ja sitten vaikka tästä nyt puhutaan ilmastonmuutoksen hillintänä, niin onhan siinä niin kuin muitakin hyötyjä, että varsinkin siellä kivennäismailla siis saadaan ihan niitä maan viljelyominaisuuksia parannettua ja saadaan ravinnekierrot toimimaan ja sitten toisaalta myös vesitalouden hallinta, eli esimerkiksi vedenpidätyskyky voi parantua, kun saadaan sitä orgaanista ainesta, eli multavuutta lisää. Ja miten tätä on nyt Suomessa seurattu, niin tämä pisin seuranta on ollut tämmöinen, että on käyty samoilla pelloilla vuodesta 1974 vuoteen 2018 niin ottamassa semmoinen näyte alun perin 15 sentin kerroksesta, nyt ihan viimeisimmissä vähän niin kuin syvemmästäkin kerroksesta, kun tämä aikaisemmin tämä merkitys oli tavallaan pienempi sitten hiilimäärityksen tässä koko seurannassa. Tämä on niin kuin peltomaan kemiallisen laadun seurantaa ollut alun perin. Ja alun perin tuolla kartalla on yli 2000 pistettä, nyt siellä on jäljellä semmoinen 7500
pistettä, kun niitä tuon viimeisimmän näytteenoton tai 2009 jälkeen niitä vähän lisättiin. Ja siinä on havaittu, että kivennäismaissa on noin 200 kiloa vuodessa niin kun ollut se vähenemä siellä hehtaaria kohden. Ja se on ollut hyvin tasainen niin kun yli näiden vuosikymmenten, kun siellä on noin kerran 10 vuodessa käyty kairailemassa. Eli se on niin kun se tilanne keskimäärin, ei tietenkään joka pellon kohdalla. Ja miksi näin nyt sitten Suomessa on, niin Suomen pelloissa on ehkä semmoinen ominaisuus verrattuna vaikka Keski-Eurooppaan, että meillä on aika nuoria peltoja ja se alkuvuosikymmeninä se siellä niin kuin häviää sitä metsään varastoitunutta hiiltä. Eli siinä voi olla niin kuin sellaista, että meillä on keskimäärin nuoret pellot, ne vielä menettää niin kuin metsävaiheen hiiltä. Mutta kyllä me niin kuin viljelyssäkin on sit jonkun verran tapahtunut muutoksia, että monivuotista kasvia on vähemmän ja lantaa on vähemmän kuin eläimiä on vähemmän. Ja sitten ehkä kasvin jalostus on mennyt siihen suuntaan, että enemmän jyviä ja vähemmän sitä kasvin tähdettä, mikä sitten jää niin kuin hiilivarastoa kasvattamaan sinne peltoon. Ja sitten tietysti ilmastonmuutoksen kehitys niin, että kun on lämpöisempää, niin se hiilen hajotus siellä pellossa on kiihtynyt. No sitten mä lainasin tämän taulukon tuolta hiiliviljelyoppaasta. Linkki on tuossa alhaalla. En käy tätä nyt yksityiskohtaisesti läpi, mutta sitten kun me puhutaan niinku siitä, että mitä siellä pellolla voi tehdä hiilivaraston kasvattamiseksi, niin keinot on niinku lisätä sitä niin sanottua hiilisyötettä sinne maahan, eli esimerkiksi kasvintähteissä sinne peltoon jäävää orgaanista aineesta, tai sitten me voidaan niin kun suojata sitä siellä olemassa olevaa hiiltä vaikka paremmalla mururakenteella, tai sitten me voidaan koittaa hidastaa hiilen hajotusta. Ja tietenkin sitten jos miettii tämmöisiä kokonaisuuksia, lannoitus ja kasvinsuojelu, kaikki mikä parantaa sadon tuottoa, niin kyllähän se sitten useimmiten myös tuo sinne lisää kasvintähdettä, eli sitä hiiltä, mikä sinne jää sitten sadonkorjuun jälkeen. Eli se on tavallaan yksi tämmöinen kokonaisuus tässä, mitä toki kannattaa niin kun yrittää aina saada parempi sato per hehtaari. Ja potentiaalisesti se näkyy sitten myös siellä hiilivarastoissa. No sitten mitä tulee niin kun kasvien tällaiseen monimuotoisuuteen, niin tietysti tässä on nyt tässä listassa esimerkiksi nuo kerääjäkasvit, ne ihan selkeästi tuo sinne, nehän voi tuplata sen hiilen määrän, mikä sinne niin kuin peltoon jäisi vaikka viljan olkina muuten. Mutta sitten toisaalta viljelykierto voi parantaa sitä vaikka satotasoa sillä, että pystytään vähentämään tuholaisia ja tauteja. Niin siellä voi olla niin kuin erilaisia sitten asioita, miksi nämä menetelmät sitten, niin kun, tai erilaisia mekanismeja. Esimerkiksi tuon peltometsäviljelyn kohdalla varmaan se, että se puustosta tuleva karike on niin kun, heikommin hajoavaa siellä maassa kuin tyypillinen maatalouskasvien karike. No sitten taas nämä maan rakenteeseen liittyvät asiat tietenkin voi parantaa satoja, mutta sitten toisaalta voi parantaa sitä mururakennetta, jolloin hiili onkin sitten niissä maaperän muruissa eikä ole niin helposti saatavilla niille hajottajaeliöille. Sen tyyppisiä asioita ja sitten toisaalta tietysti suorakylvö ihan selkeästi, niin kun ei muokata niin paljon, niin pintaan ainakin voi kertyä sitten hiilivarastoa. Tai että se hiilivarasto, niin kuin se sadonkorjuun ja kynnyn jälkeinen hajotuspulssi on tavallaan sitten sieltä pois. Ja sitten noihin laidunnuksiin ja nurmiin niin liittyy tietysti myös tällaista, että miten hyvin se nurmi lähtee sen laidunnusjakson jälkeen kasvuun ja toisaalta paljon sitä niin kun sänkeä sinne sit jää, niin sillä voidaan niin kuin vaikuttaa tietysti tuon lajikoostumuksen lisäksi näihin siihen lopputulokseen. No sitten tuo äsken mainittu pitkäaikaisseuranta, niin se on huomannut nyt ainakin tämän niin kuin viljelykiertojen vaikutuksen. Tämä on ehkä vaikea niin kuin kuva nyt lukea, mutta tästä voi tarkkailla esimerkiksi sitä, että mitkä näistä palkeista ylittää tämän pystyviivan. Eli tuo pystyviiva näyttää sen, mikä oli hiilipitoisuus näissä
noin reilussa 600 pisteessä vuonna 1998. Ja sitten tuo palkki, jos se on mennyt yli tämän viivan, niin silloin siellä on hiilivarasto kasvanut vuoteen 2009 mennessä. Täällä on niin kuin joitakin tapauksia, missä se on mennyt yli, ja sitten toisaalta, kun katsotaan silleen, vähän niin kuin, alueittain ja viljelytavan mukaan eri luokissa näitä, niin tästä niin kuin näkyy se, että yleensä se, että jos on niin kuin 8 vuotta 10 ollut yksivuotista kasvia, tämä annual-tapaus on sellainen, niin siellä on yleensä se pienin hiilivarasto. Mutta jos siellä on viljelykierto, eli rotation tai sitten enimmäkseen sitä nurmea, niin silloin ne palkit on yleensä näitä suurempia. Et semmoista sieltä niin kuin näkyy kyllä, että se ton nurmen tuominen sinne kiertoon, niin se selkeästi parantaa sitä hiilitasetta. Tässä on Ruotsista vähän samanlaista asiaa. Tässä on vain yhden tilan tapaus, 4 peltoa noissa kuvissa. Et sieltä on lähtenyt karja pois vuonna 1956 ja silloin on tietysti vähemmän nurmia kierrossa ja sitten ei toisaalta tule lantaakaan sinne maahan, niin 3 näistä pelloista on tässä sitten tulevina vuosikymmeninä niin hiilivarasto vähentynyt. Että näitä esimerkkejä löytyy kyllä tuolta tieteellisestä kirjallisuudesta paljon. No sitten tietysti voidaan tuoda sitä orgaanista aineesta sinne niin kuin kasvintähteiden lisäksi. Ja tässä on nyt ruotsalaiselta pitkäaikaiskokeelta, joka alkoi myös 50-luvulla, niin tämmöinen kooste tavallaan siitä, että mitä siellä on niin kuin tapahtunut. Eli kun sinne on tuotu tai laskettu, että paljon sitä hiiltä niin kuin jää maahan ja kasvaako hiilivarasto vai väheneekö se. Eli se näkyy tuosta pystypalkilta tavallaan, että jos täällä on tämä joukko pisteitä, missä se on niin kuin kasvanut se hiilivarasto, on tämä niin kuin plusmerkki siinä, mutta sitten täällä on niin kuin muutama tapaus täällä miinusmerkkisinä, niin ne on niin kuin sitten ne on niitä, missä sit on pelkästään ollut se viljan olki. Eli tästä voi vetää sen johtopäätöksen, mikä nyt näkyy muutenkin, että yleensä se pelkkä viljan olki ei riitä ylläpitämään sitä maan hiilivarastoa. Tämä tavallaan sit näkyy myös Suomen pitkäaikaisseurannassa, että keskimäärin, sit kun meillä on kuitenkin niin paljon sitä peltoa, missä ei jää muuta kuin yksivuotisen kasvin tähteet, niin keskimäärin sit meidän pellot on niin kuin hiiden lähteitä. Et sama näkyy sitten ruotsalaisessa aineistossa. No sitten mä näytän tässä muutamat tulokset. Mä näytän vähän niin kuin taustaksi, mistä ne on tullut. Eli me otettiin paljon erilaisia maanparannusaineita, erilaisia siis eri lailla käsiteltyjä lantoja, sitten karikkeita ja muun muassa biohiiltä ja kaikkea, mitä voi niin kuin maahan lisätä, että niitä oli oikeastaan kymmenittäin niitä materiaaleja. Me lisättiin niitä tämmöisissä niin sanotuissa karikepusseissa, pidettiin niitä vuoden päivät maassa. Samalla tutkittiin myös niiden hajoamista laboratoriosta, niiden kemiallista laatua. Ja se on muutama esimerkki siitä, että mitä saatiin niin kuin selville näistä erilaisista materiaaleista. Niin esimerkiksi tämä aluskasvi, niin mä nostin tähän nyt tuon aluskasvi ja puna-apila esimerkin. Niin tässä on tämmöinen laskelma, että jos meillä on tonni sitä puna-apilan kuiva-ainetta, niin mitä sille tavalla tapahtuu sille hiilelle siellä maassa. Niin sen versoista voi arvioida näiden tulosten perusteella menevän 10% versojen hiilestä sinne maaperän hiileksi. Juuret aina hajoaa niin kuin heikommin ja niistä meni 30% sinne maaperään. Eli siitä tonnin kuiva-aineista voisi saada silloin maaperän hiiltä lisää 175 kiloa. Ja sehän nyt sitten se on niin kuin vähemmän kuin tämmöinen globaali arvio, mikä oli saatu eri tutkimusten yhteenvedosta 320 kiloa, mutta toisaalta se on melkein yhtä paljon kuin se meidän havaittu hiilivaraston vähenemä pitkäaikaisseurannassa. Eli siinä mielessä, että eli aluskasveista tuntuisi olevan kuitenkin hyötyä. No sitten samassa tutkimuksessa niin kuin arvioitiin sitä, että kannattaako sitä metsän hiiltä tuoda vaikka biohiilenä peltoon, koska sehän nyt Suomen mittakaavassa vaan sit siirtää hiilestä paikasta toiseen tai hiiltä paikasta toiseen. Niin otettiin esimerkiksi tämmöinen männyn kuori, että jos se jää sinne
taas tonni männyn kuoren kuiva-ainetta jää metsään, niin ei siitä jää kuin 74 kiloa sinne metsämaan hiiltä kartuttamaan. Jos se tuodaan tuommoiseen pyrolyysiprosessiin, siitä toki 46% arviolta siitä hiilestä niin lähtee pois, mutta se jäljellä oleva hiili on niin pysyvässä muodossa, että se on niinku käytännössä näissä ainakin ilmastopolitiikan aikaskaalalla, niin se on niin pysyvää, että voi arvioida, että 280 kiloa siitä hiilestä jäisi sinne maatalousmaahan. Eli tämmöinen toiminta, jos siitä sit saadaan vielä energiaa ja ehkä jotain tisleitä, ikään kuin sivutuotteita, joilla on myös taloudellista arvoa, niin tässä ehkä voikin olla jotain järkeä tässä hiilen siirtelyssä paikasta toiseen. No sitten lannastahan on paljon tietenkin semmoisia näitä tuloksia, että lanta kasvattaa maan hiilivarastoa. Tässä nyt on esimerkiksi jostakin tutkimuksesta, että oli lisätty paljon lantaa tai ei lantaa, niin hiilivarasto oli vähentynyt siis tässä tapauksessa. Miinusmerkkistä niin kun ei sitä lantaa ole, mutta tietysti tämä ei ole nyt mikään tämmöinen sinänsä päästövähennyskeino, että sinne maaperäänhän se lanta päätyy joka tapauksessa, mutta sitten toisaalta, jos sitä lantaa saataisiin Suomessa vähän tasaisemmin niille pelloille, eli kasvitiloille myös, niin siitä selkeästi olisi hyötyä. No sitten tästä oolien jättämisestä ja poistamisesta, niin Suomessahan se olki yleensä jää sinne, mutta sitten tietysti jos sille tulee nyt kysyntää jossain polttoprosesseissa tai etanolituotannossa tai missä vaan, niin sitä pitää tietysti miettiä, että voiko sitä poistaa sieltä pellolta ja kuinka paljon sitä voi poistaa. Aika usein on sitten semmoisissa suosituksissa päädytty siihen, että no ehkä joku puolet siitä uskaltaa niin kuin poistaa. Eli esimerkiksi joka toinen vuosi turvallisesti poistaa, että se ei läheskään aina niin kuin näy siellä jossain pitkäaikaisissakaan seurannoissa se olien poisto. Eli tässä esimerkiksi taulukossa on nyt sitten 23 kenttäkokeen yhteenveto, niin vain 5 näissä tutkimuksissa oli merkitsevä ero, eli että se olien poisto vähensi hiilivarastoa. Ja sitä voi sitten niin kuin miettiä, että mistä se johtuu. No tietenkään eihän se olien poisto ole koskaan 100%, aina sinne jotain jää. Ja sitten me ollaan havaittu, että esimerkiksi lierot on tosi tehokkaita siinä sadonkorjuun jälkeen. Ne nappaa sitä olkea aika tehokkaasti sinne syvempiin kerroksiin, että ei se niin kuin siinäkään mielessä ole se olien poisto täydellinen. Ja sitten toisaalta se maanpäällisen tähteen merkitys ei ole niin iso kuin juurien, että se on niin kuin tärkeintä, että siellä on se juurimassa ja siitä se maaperän hiili enimmäkseen tulee. No sitten voisi sanoa vaikka tuosta luomusta, että luomussa tyypillisesti on sen tyyppistä viljelyä, että maaperän hiilivarasto voi kasvaa, että tässä on joku 70 tutkimuksen yhteenveto, niin siellä havaittiin siis maaperän hiilivaraston kasvu nimenomaan luomuviljelyssä. Sitten mulla on tässä, nämä on nyt Diver Farming-hankkeen tuloksia, sitten Lukella on Toholammilla pitkäaikaiskoe, jossa on ollut 20 vuotta, niin tietynlaiset kierrot, että siellä on niin kuin simuloitu tämmöinen niin kuin luomumaitotilan ja tavanomaisen maitotilan kierto, ja sitten toisaalta luomuviljatilan ja tavanomaisen viljatilan kierto. Ja kyllä tässäkin niin kuin nähtiin, että molemmissa luomu tapauksissa, jossa siis on jotakin siis typensitojaa siellä niin kuin mukana ja ylipäätään tietysti nämä on siis typensitojat oli tässä ehkä se suurin ero tässä luomutilojen tapauksessa, mutta sitten toisaalta pelkästään tämä tavanomainen maito verrattuna sitten tuohon tavanomaiseen viljaan, niin kun siellä on sitä nurmea siellä kierrossa, niin hiilivarastot oli niin kuin suurimpia, että tämänkin kentän näissä seurannoissa, niin näistä 4 tapauksesta, niin yleensä se oli niin kuin tämä tavanomainen vilja, missä oli siis pelkästään ohra-ruiskaura kiertoa, niin siellä esimerkiksi murukoko oli pienempi ja sitten tässä näkyy, että tuo hiilivarasto oli niin kuin, pienempi. Eli ei se välttämättä sitten, tavallaan niitä luomun hyviä puoliahan saa helposti tuotua sinne tavanomaiseen viljelyyn, että ei sen tarvitse olla luomua, että saa vaikutuksia näkyviin. No sitten suorakylvöstä
Minulla on ehkä vähän vaikea selkoinen kuva tästä, mutta tässä on kanssa, otin tämän sen takia, että tässä on niin iso toi tutkimusten määrä, melkein 200 tutkimusta vedetty yhteen erilaisista eli erilaisilta ilmastovyöhykkeiltä. Ja tätä pitää nyt lukea sit sillä lailla, että tässä on niin kuin, tuossa X-akselilla on siis maaperän kerrosten syvyys 80 senttiin asti. Ja sitten tässä on niin kuin tropiikkia, tässä on lauhkeata vyöhykettä ja sitten täällä on erilaisia maalajeja. Mutta jos tätä niin kuin yleisesti katsoo, niin yleensä siis tässä on niin kuin pintakerros. Ja silloin kun tämä käppyrä täällä on tämän vaakaviivan yläpuolella, niin hiilivarasto on noussut. Eli suorakylvyys tyypillisesti hiilivarasto nousee siinä yli 15 sentin kerroksessa. Mutta sitten kun sinne ei niin kuin käännetä sitä kasvintähdettä sinne syvemmälle koskaan, niin käytännössä näissä kaikissa tapauksissa käy niin keskimäärin, että se hiilivarasto pienenee siellä sen tyypillisen kyntökerroksen alapuolella. Ja sitten se aina riippuu siitä, että mistä kerroksesta kairataan, minkälainen tulos saadaan niin kuin sen suorakylvön hyödyistä. Ja aika monet tutkimukset on sitten päätyneet niin kuin siihen, että se ei pelkkä kyntämättömyys ei ole ratkaisu, vaan sen lisäksi kannattaisi sit olla siellä kierrossa jotakin, joka niin kuin syöttää sitä hiiltä tänne, niin kuin, mistä se sit suorakylvyssä helposti laskee. Eli sitten vaikka syö juurisempia kasveja tai ylipäätään vähän lisää sitä hiilisyötettä sinne, niin silloin siitä saa parhaat hyödyt irti. No sitten siitä tietysti, että ihan loputtomiinhan kivennäismaan hiiltä ei pysty lisäämään, että tässä on taas tuosta hiiliviljelyoppaasta tämmöinen niin kuin teoreettinen kuva, että me saadaan niin kuin sitä ajassa sitä hiilivarastoa nostettua, kun me vaikka lisätään jollain tietyllä viljelymenetelmällä hiilisyötettä, mutta sitten jos me ei tehdä mitään muuta, niin sitten se jossain vaiheessa maaperän hiilivaraston se hiilipitoisuus saavuttaa jonkun tason. Ja sitten jos me taas jotain vähän petrataan siinä maan käsittelyssä, niin voidaan päästä jonnekin korkeammalle tasolle. Mutta helposti löytyy kyllä se saturaatiotaso, mikä näkyy sit vaikka tässä vasemmanpuoleisessa kuvassa. Siinä on tämmöinen englantilainen pelto, sitä on tutkittu 150 vuotta ja näkyy kyllä hyvin, että kun on tämmöisiä suorastaan laittomia lantamääriä levitetty joka vuosi 35 tonnia hehtaarille kuivalantaa, niin on se maaperän hiilivarasto noussut ensimmäiset vuosikymmenet, mutta sitten näyttää, että se kuitenkin niin kuin tasaantuu johonkin jollekin tasolle, että se ei niin kuin sitten loputtomiin, eli eihän se nyt suoksi muutu, eli ei sinne niin kuin mahdottomasti voi sitä hiiltä sitten lisätä. Eli tämä on tyypillistä, mitä näkyy tosi pitkissä kokeissa, mutta Suomessahan ei mitään näin pitkiä seurantoja edes ole. Ja sitten toi korkea alkupitoisuus, niin aika usein on huomattu sitten, että jos on esimerkiksi tässä tapauksessa on tuommoinen ollut 45 tonnia hehtaari Kanadassa tai sitten tämmöinen globaali kooste, niin siinä kieppeillä sitten on joku semmoinen raja, että sitten ei enää saadakaan niin kuin sitä hiiltä lisättyä kovin tehokkaasti. Ja kun Suomessa se on niin kuin suurin piirtein siinä 50 tonnin kieppeillä tämän 30 sentin kerros, niin sitten se on niin kuin hyvä kysymys, mihin kukaan ei vielä tehdä vastausta, että onko meillä sitten se saturaatiotaso korkeammalla, kun me ollaan nyt jo niin kuin edellisen kuvankin siinä tasolla, missä Englannissa se oli pysähtynyt se hiilivaraston kasvu. Mutta toivottavasti tutkimus tuo siihen nyt sitten lisävalaistusta. Ja sitten yksi, mikä meidän oloissa, niin on tämä niin kuin jäätymissulamissykli, joka hajottaa muruja. Et meillä on niin kuin siinä mielessä vähän haastetta siinä verrattuna vaikka lämpöisempiin ilmastoihin, että me ei saada välttämättä sinne maanperän muruihin sitä hiiltä niin hyvin niin kuin säilöön, koska mitä enemmän tulee sitä jäätymissulamista, mitä nyt tietysti sit vielä ilmastonmuutoksen edetessä niin tulee lisää, niin tässä on tämmöinen kanadalainen oikein koe, missä nähtiin, että toi murukoko pieneni sitä mukaan, mitä enemmän niitä jäätymissulamissyklejä siellä oli.
Mutta sitten tässä pitäisi olla siis otsikko, jossa lukee, että hyviä uutisia Kivennäismaalta. Mä olen aina lopettanut tämän Kivennäismaa-osuuden tällaiseen, että kuitenkin meillä niin kuin näkyy, että esimerkiksi tämä nykyisen tukikauden onnistuminen on mun mielestä tämä kerääjäkasvi. Eli se näkyy esimerkiksi tuolla kasvihuonekaasutilastoissa sillä lailla, että tuo vihreä käppyrä täällä, niin se näyttää, että mitä ne päästöt olisi olleet ilman kerääjäkasvia. Eli käytännössä siis hiilivarastot olisivat pienentyneet enemmän ilman kerääjäkasvia. Eli sitä tuli sen verran sitä alaa, että se näkyy niin kuin meidän tilastoissa. Ja sitten toisaalta siinä äsken mainitussa maaperäseurannassa on tämmöisiä vihreitä pisteitä, eli joillakin pelloilla hiilivarasto on noussut, ja nyt on käynnissä tutkimusta, joka selvittää, että miksi juuri näillä on noussut. Ja tiedetään kyllä, että ainakin se, että jos on ollut 8 vuotta 10 nurmea, niin silloin ne ei ole menettäneet hiiltä ne pellot, vaan ne on niin kuin vähän keskimäärin hiilivarasto kasvanut. Sitten pyydettiin sanomaan jotain biokaasusta. Mulla ei kovin paljon siitä ole niin kuin maaperän kannalta, mutta jos sitä miettii niin kuin maaperän kannalta, niin se mädätteen hiili on kyllä pysyvämpää kuin ihan käsittelemättömän lannan. Ja sitten toisaalta sillä saadulla energiallahan voidaan tuottaa kuljetettavampia lannanvalmisteita, jolloin saadaan sitä hiiltä niille pelloille, jotka sitä ehkä enemmän tarvii. Ja sitten mahdollisesti myös vähentää pellonraivausta, jos se on ravinteista kiinni se pellon tarve. Niin sellaisia etuja ainakin voi biokaasulla maaperän kannalta olla olevan, arvella olevan. Ja no sitten ehkä tämä on nyt ylipäätään tästä, se on niin kuin yksi askel tässä lannan päästöketjussa, ja että siinä niin kuin se energiantuotanto, se on niin kuin hirveän selkeää, mitä se niin kuin korvaa sitten siellä fossiilista energiaa, mutta noihin vuotoihin siellä kannattaa kiinnittää huomiota, koska sitten kun on maksimoitu se metaanin tuotto, niin pienikin vuoto voi olla aika merkittävä sitten verrattuna sitten tavalliseen lietesäiliöön, jossa sitä metaania syntyy sitten huomattavasti vähemmän kuin siinä, eli tavallaan esimerkiksi se jälkivarastointi on aika tärkeä vaihe siellä biokaasussa sen niin kuin metaanin hävikkeen kannalta. Mutta sitten minulla on tuossa seuraavana vielä niin kuin samantyyppinen laskelma siitä niin äsken mainitusta kokeesta. Eli arvioitiin myös se, että mikä merkitys sillä on sitten sillä biokaasutuksella sen lannan hiilen pysyvyyden kannalta. Että täällä on taas niin kuin tonni kuiva-ainetta lietelantana, jos se menee maahan. Siitä voi arvioida, että vuoden päästä siellä on puolet jäljellä. Eli silloin se kasvattaisi hiilen määrää siellä maassa noin 200 kilolla. Mutta sitten jos se käy välillä biokaasureaktorissa, niin siitä niin kun tavallaan vähemmän silloin siitä hiilestä on niin kun menossa siihen maahan, mutta se on pysyvämpää, kun siitä on se helposti hajoava hiili käytetty metaaniksi, niin itse asiassa se on lopputulos maaperän kannalta on melkein sama. Eli se ei ole ainakaan haitallista missään nimessä maaperän kannalta silloin se biokaasutus. Tämmöisen johtopäätöksen siitä voi vetää. No sitten mennään niihin turvepeltoihin. Mulla näyttää olevan missiin vielä parikymmentä minuuttia aikaa, niin turvepellolla se kysymys on sitten vähän eri asia. Et siellähän on paljon hiiltä, eli kivennäismaissa puhutaan niinku siitä, hiilivarasto on hyvä asia. Turvemailla se on vähän niinku sellainen riski. Meillä on niinku, se on niinku moninkertainen se hiilivarasto sitten. Ja sitten jos siinä tulee pienikin muutos, niin se muutos on sitten taas niinku sen syntyvän hiilidioksidimäärän kannalta, että voi olla hyvinkin merkittävä. Niin kun se turve on muodostunut sinne maaperään siitä, sen johdosta, että pohjaveden pinta on korkealla ja ne kasvintähteet, jotka nyt on vaikka rahkasammalta tai saroja, niin ne ei ole päässyt hajoamaan. Siitä on syntynyt turve. Mutta sitten kun me ojitetaan se, niin se pohjaveden pinnan lasku käynnistää siinä hapellisessa pintakerroksessa semmoiset mikrobiprosessit, jotka sitten hajottaa sitä turvetta ja siitä tulee päästöjä. Mutta sitten kun se on vielä maatalouskäytössä, niin siellä on muokkaus ja lannoitus ja kalkitus, niin nekin vielä kiihdyttää vähän sitä hajotusta. Ja se turve käytännössä pilkkoutuu ja päästöt jatkuu niin kauan, kun se turve on kulunut pois. Ja tässä on nyt
tämä on ihan todellisesta tutkimuksesta ja mittauksista tämä kuva. Eli tavallaan että tietenkin alussa, kun lasketaan pohjaveden pinta, niin sitten maanpintakin laskee, mutta sitten se on yleensä niin kuin, tasoittuu tuommoiselle tasolle 0,5 senttiä, joissain tapauksissa 2 senttiä vuodessa, mitä se sitten niin kuin se pinta siinä laskeutuu. Edelleenkin tietysti osa on tiivistymistä, mutta sitten osa siitä on sitä niin kuin turpeen hiilen ja orgaanisen aineksen hajoamista ja siitä sen niin kuin hävikkiä. Ja tuossa on vielä pari tuommoista kuvaa. Toi oli joku englantilainen pelto, jossa oli 3,5 metriä. Sinne oli siis asennettu tämmöinen pylväs, jossa siis näkyy, että se maan pinta oli tuolla tuon vihreän viivan tasolla alun perin ja 70. vuodessa 3,5 metriä alempana sitten. Meillä on tämmöinen kotimainen tapaus tässä näin, missä sattuu olemaan kivi tuossa noin, niin voi arvioida, että ehkä parin saappaan verran 20. vuodessa oli sitten laskenut se pinta, jos päätellään siitä, että toi sammal tuossa nyt on kuitenkin hitaasti kasvanut. Ja tietenkin tästä nyt sitten tästä painumisesta tulee sinne viljelyynkin ongelmia sitten lopulta. Ja kaiken kaikkiaan siis turvepeltojen hiilivarasto Suomessa on tuommoinen 150-200 miljoonaa tonnia, että jos se nyt niin kun päästetään sieltä taivaalle 100 vuoden kuluessa, niin kyllä siitä aikamoiset päästöt tulee, niin sen takia on nyt sitten hyvä miettiä niin kuin niitä ratkaisuja, että kun sieltä turvepellolta saadaan sekä päästövähennyksiä että niin kuin nielun vahvistamista Suomen kasvihuonekaasutaseeseen, niitä ehkä kannattaa sieltä etsiä ennen kaikkea niitä ongelmallisilta pellolta, kun niitäkin sitten on, missä se viljely ei enää kovin hyvin onnistu, niin nyt ehkä voisi olla se aika, että että jotain rahoitustakin voisi olla kohta saatavissa siihen, että semmoisia viljelijälle hankalia peltoja saisi nyt sitten nimenomaan päästövähennystarkoituksiin. Niin ne keinot nyt, mitä siellä niin sitten näin isossa tai karkealla jaottelulla voi olla, niin on tietysti pellonraivauksen välttäminen, sitten toisaalta tuotantokykynsä menetteiden peltojen poistaminen ja sitten toisaalta siellä viljelyssä ne on ehkä 3 kategoriaa, eli pohjaveden pinnan nostoa, kasvipeitteisyyttä ja muokkauksen vähentämistä, mitä siellä voi sitten tehdä. Ja niistä mulla on tuossa nyt sitten vähän esimerkkejä. Tai oikeastaan lähinnä mulla taitaa olla tästä nyt sitten tästä viljelystä, koska te olette viljelijöitä ja te varmaan olette enemmän kiinnostuneita niistä. Että nämä on sitten nämä 2 ensimmäistä kategoriaa sitten ehkä politiikkavalmistelijoiden heiniä. Eli tässä on nyt vaan sitten esimerkkejä siitä, että mitä keskimäärin ne päästöt nyt sitten on, kun on turvepelto erilaisessa käytössä. Jos on pelkkää yksivuotista viljelyä, niin silloin keskimäärin 35 tonnia hehtaarilta hiilidioksidiekvivalenttia, jos me otetaan nyt sitten toi hiilidioksidi ja N2O, eli typpioksidikin siihen huomioon, mitä nämä nyt enimmäkseen sit on, että metaania ei niinku tuu kuin sitten vasta ihan tämmöistä ennallistustapauksista, että jos pohjavesi on ihan korkealla. Ja mutta sitten heti, jos se on niinku pelkästään nurmipeitteistä, niin 10 tonnia hehtaarilta voidaan saada sitä päästöä pois. No, pellon hylkääminenkään ei ole niinku ihan paras mahdollinen vaihtoehto, vaikka kyllä sieltä taas niinku se voi arvioida, että 10 tonnia hiilidioksidiekvivalenttia lähtee pois, mutta kyllähän se sitten niinku, sit se ei tuota ruokaa eikä rehua, ja sitten se on niinku siellä tavallaan kumminkin se ojitus olemassa, ja se turve hajoaa. No sitten on tällaisia muita tapauksia, jos pidetään pohjavesi nurmessa 30 sentin korkeudella verrattuna tuollaiseen niin kuin tavanomaiseen ojitukseen, niin voi arvioida, että siitä taas on se 10 tonnia suurin piirtein hehtaarilta niin kuin se päästövähennyspotentiaali. Eli jos verrataan sit siihen, mitä puhuttiin tuossa kivennäismaiden osalta, että siellä puhutaan niin kuin sadoista kiloista, niin onhan tässä niin kuin tätä potentiaalia sitten taas paljon enemmän, että voi sanoa, että turvepellon omistaja on niin kuin potentiaalisempi hiiliviljelijä jossain mielessä. Ja
kasvipeitteisyys, niin siitä nyt voisi sit sanoa just tuon, että mikä näkyy näistä kahdesta ekasta palkista, yleensä nurmi on parempi vaihtoehto kuin vilja, eli mitä nyt voi sitten vaikka tehdä jossain nautatilalla on se, että jos pystyy viljelemään noi viljat kivennäismaalla ja nurmen turvemaalla, niin sillä voi saada itse asiassa melko isojakin vaikutuksia sitten siihen kokonaispäästöön. Mutta sitten en mä niinku olisi sitä mitä tahansa kasvipeitteisyyttä niinku hehkuttamassa ennen kuin tiedetään enemmän. Eli jos sinne tuodaan sit vaikka aluskasvia, niin se voi hyvinkin joidenkin tulosten perusteella niinku lisätä sen turpeen hajotusta, kun sinne tulee tämmöistä niinku tuoretta hiiltä sitten taas enemmän, mihin se välttämättä ei ole se eliöstä siellä tottunut, niin ne voi innostua sitten siinä huumassa niin hajottamaan myös sitä turvetta. Eli toistaiseksi ehkä suosittelisin vaan semmoista ihan tavallista niin kuin kasvi- tai nurmiviljelyä siellä turvepellolla. Sitten toinen esimerkki, tämä muokkaus, vaikka siitä muokkauksesta on ihan hirveästi tutkimusta, niin ei siitä niin kuin tuolla turvepelloilla juurikaan ole niin kuin suorakylvötuloksia, että se on pari tapausta, missä on niin kuin pieniä viitteitä siihen, että muokkauksen vähentäminen hidastaa kyllä sitä turpeen hajotusta. Ja on meillä siis nyt niin kuin semmoinen kolmivuotinen koe tuolla Jokioisillakin päättynyt, jossa samantyyppistä sit niin kuin näkyy, mutta et ei sieltäkään nyt mitään tonneja niin kuin sitten kuitenkaan irtoa päästövähennyksiä, mutta tavallaan jos se niin kuin viljelyn kannalta onnistuu, niin varmaan ihan hyvä tämmöinen niin kuin lisäkeino. No sitten se pohjaveden korkeuden vaikutus, se on yleensä aika selvä, että kun pohjaveden pintaa saadaan ylös, niin turpeen hajoaminen hidastuu. Ja meillä oli se sitten tuommoinen koe, missä meillä oli noita pömpeleitä metriturvetta jokaisessa ja sitten siellä oli niinku, kuutta erilaista turvetta, niin keskimäärin niissä saatiin 25% vähennys, jos pohjavesi olisi 30 sentissä verrattuna 70 senttiin, joka oli se meidän tavanomainen tapaus. Ja tämähän nyt tietysti on semmoinen, että sen pystyy niin kuin toteuttamaan säätösalajoituksella tai tietenkin pysyvimmälle, mutta tavallaan ehkä joku säätösalajoitus tai altakastelu on sitten ne vaihtoehdot, realistiset vaihtoehdot tämmöisessä aktiiviviljelyssä. Että jos sitä vaikka sadonkorjuun jälkeenkin saa sitä pohjaveden pintaa nostettua, niin kyllä sitä jonkun tonnin tai kaksi voi saada niin kuin niitä päästöjä vähennettyä. Ja sitten tarkemmin vielä tuosta säätösalajoituksesta, eli siitä on nyt tulossa paljon semmoista tutkimustietoa, että missä sitä kannattaa. Tietysti pitää olla sitten tosi toimiva se ojitus, että sinne kannattaa vaan pelkästään niin kuin toi kaivo asentaa tai sitten vähintäänkin niitä ojia pitää huuhtoa, että se niin kuin saa niin kuin toimimaan hyvin. Että mutta että tavallaan tuossa on nyt yhden viljelijän pellolta, kun hän oli itse vielä salaoja teknikko ja hän tykkäs kokeilla, niin tässä on siis useamman vuoden viljasadot erilaisten viljojen satoja tuossa. Ja hän piti sitä, tässä on niin kuin kasvukauden keskimäärin pohjaveden syvyys, joka vaihteli siis 20 ja 40 sentin välillä, niin nämä on kyllä yllättävän hyviä nämä viljasadot kyllä, että kyllä se joillakin pelloilla ihan niin kuin on näköjään realistinen vaihtoehto pitää sitten vaikka 40 tai 30 sentissä toi pohjaveden pinnan taso, jos niin kuin uskaltaa ja jos niin kuin luottaa siihen, että sen tarvittaessa saa sitten myös alas sieltä sen pohjaveden pinnan silloin kun pitää koneilla mennä. Niin mulla oli nyt tässä vaan tämän yhden pellon tulos, näitä on tulossa nyt sitten lisää käynnissä olevista kokeista. No sitten on tietysti tämä tämmöinen, mikä on nyt ihan uutta maailmalla ja kohta ehkä meilläkin, niin kosteikkoviljely. Eli nyt kun tarvitaan esimerkiksi turvetta korvaavia materiaaleja, erilaisia biomassoja, mitä nyt voisi olla vaikka ruokohelmipaju tai järviruoko,
jopa ehkä osvankäämi, johon on yllättävästi löytynyt kiinnostusta, niin näitähän tämän tyyppisiä kasveja voisi tuottaa niin kuin tosi märissäkin oloissa, jos se korjuu saadaan järjestymään vaikka niiden järviruokoniittoyritysten kautta. Niin. Tämä nyt on sitten ehkä semmoinen, mikä sopii nyt sitten ehkä Suomessa nyt näille osittain nyt käytöstä poistuville turvetuotantoalueille, mutta aika mukavasti on sitten saatu sit pelloillakin, mitä meillä nyt noita kokeita on ollut esimerkiksi eräälläkin tämmöisellä erittäin huonosti viljaa tuottavalla lohkolla, niin se muutettiin tämmöiseksi niin kuin ruokohelpeä tuottavaksi kosteikkoviljelypelloksi, niin viljelijä on kyllä aika tyytyväinen, että se, niin kuin, siis hän ei tarvinnut siihen edes mitään apuja, vaan hän on ihan omalla traktorillaan onnistunut ne niitotkin siellä hoitamaan, vaikka sitä on niin kuin pidetty märkänä, ja että se ruokohelpi varsinkin silloin on aika hyvä se juuristo. Ja näähän on sitten tyypillisesti sellaisia kasveja, jotka tuottaa nimenomaan märissä oloissa parhaan sadon. Niin näitä nyt on niin kuin kokeilumielessä meneillään, että tämä on lähtenyt niin kuin Saksasta ja sen jälkeen levinnyt Hollantiin. Ja tuolla on niin kuin sitten toisaalta tähän erikoistuneita yrityksiä tuolla muualla. Meillä nyt ei vielä, mutta tämä nyt sitten olisi niin kuin ehkä semmoinen, että jos kaikki loksahtaa kohdalleen, että jos meillä on niin kuin niitä yrityksiä, jotka näitä biomassoja pystyy käyttämään ja vielä markkinat näille tuotteille, niin tässä olisi keino, millä saataisiin niin kuin sitä pohjaveden pinnan nostoa sitten osalle pelloista toimimaan. Esimerkiksi niille pelloille, jotka nyt vaatisi niin kuin sitä ojituksen syventämistä, niin siellähän nyt ehkä kannattaisi sitten kokeilla tätä, että jos ei kuivatettaisikaan, vaan vetettäisiin. Ja sitten toi meidän Kanemuren-hanke on julkaissut nyt ensimmäisen version tämmöistä oppaasta meidän kokemusten perusteella ja vähän muidenkin kokemusten perusteella, miten se vettäminen kannattaa tehdä. Me päivitetään sitä mukaan sitten, kun me saadaan lisää kokemuksia näiltä meidän pelloilta. Ollaan oltu varovaisia ja suositeltu nyt sitä jonkunlaista säätöpatoa tai salaojaa, semmoista, millä tarvittaessa voi sitten niin kuin laskea sen pohjaveden pinnan tason, mutta että kyllähän niin kuin tommonen, jos on mahdollista, niin valtaojan padotus olisi niin kuin, tietenkin tehokkaampi keino, mutta sitten pitää olla katsoa vähän, että mitä se siinä ympäristössä aiheuttaa. Sitten mä oon joskus tehnyt tämmöisen huoneen taulun ehkä, mikä niin kuin näin Suomen mittakaavassa meidän oloissa olisi niin kuin järkevintä tai tarpeellisinta tehdä, jotta me saataisiin niin kuin hiilivarastoa kivennäismaihin lisää ja sitten toisaalta oikein näkyvä semmoinen turpeen hajotuksen hidastuminen, niin kyllä meidän lyhyellä kasvukaudella niin kuin varmaan just tämä paljaamman kauden minimointi on se yksi, ja sitten toisaalta kaikkinainen niin kuin tämmöinen hiilivaraston tai hiilisyötteen kasvattaminen, oli se sitten maanparannusta tai aluskasvia tai viljelykiertojen kautta, mutta sitten toisaalta myös se, että niin kuin maan mittakaavassa varmaan sitten löytää ne pellot, missä niin kuin se saturaatiotaso ei olisi kovin kaukana vielä, vaan ne köyhät pellot ja sitten toisaalta ne kyntökerroksen alapuoliset kerrokset, missä varmaan sitä hiilen sidontapotentiaalia ehkä parhaiten on. Ja sitten turvepellot ihan omana kysymyksenään, että niiden raivaus on kuitenkin niin kuin haitannut tavallaan monien hienojen päästövähennysten näkymisen siinä maatalouden kasvihuonekaasutaseessa, kun on niin kuin sitä peltoa sitten kuitenkin tarvittu lisää, vaikkei peltoalan kokonaismäärä ole kasvanutkaan Suomessa. Tuossa on muutama linkki, missä on niin kuin käynnissä olevia hankkeita. No sitten tämän Diver Farming-hankkeen nimissä vielä, meillä on vähän samanlainen lähestymistapa kuin Time-hankkeella, että meillä on ollut tällainen, että saa liittyä meidän monimuoto tai tämmöisen niin kuin uutiskirjeen
tilaajajoukkoon tavallaan. Nyt me ollaan tämmöinen kysely tuonne laitettu, mihin saa joko kertoa, että on monimuotoista ja kertoa kokemuksistaan tai sitten haluaa tietoa monimuotoistamisesta, niin siellä voi ilmoittautua. Mutta tässä vaiheessa kiitos mielenkiinnosta ja sitten me varmaan mennään eteenpäin. Joo, eli tosiaan Marttilan Matti Jalasjärveltä kotoisin tuosta Hirvijärven rannalta ja tuli tuossa joku aika sitten sähköpostiin tästä TIME-hankkeesta tuolta niin meidän maaseutuviranomaiselta juttua ja mä ajattelin, että lähdetään mukaan, että nyt kuulostaa kiinnostavalta hankkeelta ja Raisa tosiaan pyyti meikäläisen tähän pitää vähän puheenvuoroa ja kertomaan vähän tästä meidän touhusta, että mitä ollaan jo tehty ja mitä voisi vielä parantaa ja muutenkin vähän tästä meidän tilakokonaisuudesta. Eli siinä on talvinen kuva biokaasulaitokselta, taisi olla 24 astetta tuona aamuna, hyvin sieltä höyry tuloa kattilan pakoputkesta, vesihöyry. Eli ensimmäiset Suomen olosuhteet on koitettu tällä laitoksella ja hyvinhän se ne kesti, ei siinä mitään ongelmaa. Ja siinä on vähän perustietoa meidän tilasta, eli Alamaarittilan tilasta. Meillä on viljelyksessä semmoinen alle 600 hehtaaria, sitä parisataa vuokralla peltoa. Ja sitten maidon tuotantoa löytyy noin 150 kappaletta lypsys. Kolmella lelyn A3 Nextillä lypsetään. Ja 09 vuonna valmistunut tämä pihatto. Ja vanha navetta sitten saneerattu nuorikarjalle siinä. Ja vanhasta laakasiilosta tehty umpilehmille tilat ja sikoja löytyy sellainen 1200, se on 99 vuonna muutettu vanha emakkosikala lihasikalaksi ja sitten 2003 vuonna tehty toinen viereen. Se nyt on ehkä vähän tuollainen nykymittapuulla vähän jo pieni, mutta meillä on kuitenkin tällainen hyvin moninainen tämä tuotanto, mutta siinä on omat puolensakin. Sitten nyt tosiaan viimeisimpänä sitten voisi sanoa, että bioenergian tuotantoakin harrastetaan, että meillä on tosiaan Sauter Biogassin toimittava biokaasulaitos ja siellä on 500 kilowatin kaasupoltin ja 100 kVA:n sähkögeneraattori, mitä pyörittää GM:n LS3 V8 moottori ja sillä tuotetaan tähän meidän tilakokonaisuuteen sitten lämpöä ja sähköä, koska sitä meillä kuluu kuitenkin aika reippaasti. Sitten ylimääräinen kaasu, mikä sitä jää jäljelle, niin puhdistetaan ja kompressorilla korotetaan paineeseen sitten tankkausasemalle, että sitä saa sieltä tankata autoilijat ja sitten käytetään vielä noissa tilanomistraktoreissa. Meillä on siinä vanha 8050 Valmetti, joka on muunnettu kaasukäyttöiseksi. Tämä Ritakaserin Heikki tuosta kasarimachineristä tehnyt konversion siihen, niin appeen jaossa sitä konetta käytetään, niin sen takia paljon kuluu polttoainetta siinä, niin tarkoitus sitä kaasulla korvata mahdollisimman paljon. Ja vähän siitä viljelystä, minkälaista se meillä nyt on, mitä on viime vuosina tehty. Tottahan meillä määrittää paljon sitä viljelyä se, että mehän tarvitaan sijoille noin 700-800 tonnia vuodessa ohraa, vähän vehenää. Eli sitä viljaa vähän niin kuin täytyy olla. Voisihan sen tietysti markkinoiltakin ostaa, mutta me nyt ollaan viljelty itse se. Ja sitten lehmille menee kans yhtäkkiä päälle 500 000 kilua sitä litisteenä sitten. Ja sitten ylimääräistä, mitä jää, niin lähialueen viljelijöille myydähän satoa ja sitten ihan teollisuuteen. Eli kun haetaan tiivistettä, eli näitä raksuja lehmille tai sijoille, niin samalla yleensä viedään sitten viljakuorma kauppaan Suomen rehulle, että sillä lailla ei tule tyhjällä kärryllä välillä ajettua. Ja meillä on tosiaan tässä vuosien saatossa aika monipuoliseksi muuttunut tuo viljelypaletti, että meiltä löytyy tosiaan syysruista vehenää ja nyt tänä syksynä ensimmäistä kertaa syysrapsia ja kevätkylvöstä nämä tavanomaisimmat ja sitten hernettä, härkäpapua aina vähän tilanteen mukaan, että
ollaan kuitenkin pyritty niillä pitämään se karenssi riittävän pitkänä, että ainakin 5 vuotta väliä, ettei tuu sitten kasvitautia ja muiden kanssa ongelmaa. Ja sitten tietysti kun tuota nautakarjaa siinä on, niin säilörehunurmea löytyy päälle 100 hehtaaria, 130. Ja tuota niin, me tosiaan pyritään sillä lailla ottamaan huomioon, että minkä lohkon muodot, maaperä, maalaji ja se aluekin. Tuossa on nyt ehkä hyvä kuva tuossa oikealla tuon tuosta Hirvijärven päästä vähän notkosta, niin siellähän on hyvin äkkiä tuota tulva nousee pelloille, niin aiheuttaa omat haasteensa tuossa syysviljojenkin viljelyssä, että jos siihen tulva oikein pitkäksi aikaa nousee päälle, niin ei sieltä sitten mitään tuu, mutta tuota, niin aina koitetaan katsella alueelta sellaiset lohkot, missä se hyvin menestyy ja missä se hyvin onnistuu ja siellä sitten sitä syysviljaa viljellä. Ja se on tuo nurmi on yksi paras tapa perustaa, että mieluusti ehkä tuota kyntöä vähän vielä nykyisestä vähennettäisiin ehkä jollakin aikataululla, mutta kyllä syysviljan perustamisessa tuo kyntö on mun mielestä aika ehdoton, että silloin on olosuhteet yleensä hyvät tuolloin alkusyksystä loppukesästä, kun perustellaan syysruista tai syysrapsipeltoja, syysvehenääkin, niin on hyvät olosuhteet silloin sitä perusmuokkausta suorittaa ja sitten kyllä se kyntö luo hyvän pohjan sille syysviljalle lähtien. Sitten vähän, että miksi sitä nyt kannattaisi monipuolistaa, laitoon siihen tuollaisen mietelauseen tuosta lammesta, jotta kun sinne lampeen vähän useampi joki virtaa, niin se nyt ei haittaa, jos yksi joki kuivuu, sinne silti jää sinne lampeen sitä vettä. Eli jos meillä nyt olisi vain kauraa, ohraa, vehenää ja kahdesta niistä tulisi huono sato, niin kyllä me aika hätää kärsimässä oltaas, niin senkin takia se on sitä vähän sellaista riskinjakuakin tuo, että on useampia kasvilajia. Ja sitten kyllä se on vaan tässä itsellähän nyt ei ole vielä kymmeniä vuosia viljelijäuraa takana, mutta itsekin nyt on sen tässä jo vuosien saatossa nähnyt, että kun siellä jonkunlaista rotaatiota harrastaa noiden heinän ja viljan ja lajikkeiden kanssa, niin kyllä se vain niin kuin tuntuu niin saros sitten näkyvän ja varsinkin nyt nykyään, kun näitä keliä katsoo, niin kyllähän nämä on väliin voi tulla vettä aivan jumalattomia määriä. Joskus taas saattaa olla niin kuivaa kasvukaudella, että kaikki kosteus, mikä siellä maassa olisi, niin se todellakin pitäisi saada pysymään siellä maassa. Niin kyllähän orgaanisen aineen lisäämisellä sinne ja sen kasvattamisella siellä maaperässä, niin voidaan niin kuin vähän valmistautua näihin keliihin, jotta pystytään suojautumaan siltä keliriskiltä tietyllä lailla tämän hiiliviljelynkin avulla. Eli siinä mielessä oikeinkin mun mielestä tärkeä asia. Ja nuo palkokasvit on siinä mielessä, nytkin on tuotantopanosten hinnat apulannassa varsinkin hyvinkin korkealla, niin onhan nuo herne- ja härkäpapun mahtavia kasvia, että ne sitoo typpeä maahan, ne parantaa sitä maan rakennetta ja ne on erittäin hyviä esikasvia, siis syysviljalle ja mille tahansa ja sen takia niistä on tykätty ja sitten se on vaan tosiaan siellä viljelykierrossa kyllä erittäin hyvä ja sitten on herne ja härkäpapu jos niitä voidaan hyödyntää myös murskattuna lehmillä sitten taisijoillakin ruokana. Me ei nyt ole vielä siihen lähdetty, että ne on myyty rehutehtaalle, mutta kuitenkin. Ja sitten ihan siitä ajattelin kertoa, että meillä on niin kauan kyllä, kun meikäläinen tätä hommaa on katsellut, niin tuntuu, että joka vuosi on jotakin ojaa johonakin putkitettu. Ja kyllä mä sen koen hyvänä asiana, jotta kun ne saadaan ne lohkon turhat pienet ojat pois välistä, niin siihen saadaan kasvamaan sitä reippaasti kasvavaa kasvustoa, joka silloin yhteyttää ja sitoo sitä hiiltä maaperään, niin sen takia on koitettu panostaa näihin lohkon muotoihin ja salaitukseen meillä aika paljon. Ja sitten kyllä se mun mielestä sellainen asia on, että jos halutaan
lähteä sitä hiiltä oikein niin kuin reilusti sitomahan sinne maaperähän ja maaperän kasvukuntoa parantaa, niin kyllä ne perusasiat kunnossa täytyy olla. Eli salaojitus ja pH:kin mieluusti, ettei se nyt aivan ole täysin hapanta. Ja sitten se yhdistäminen ja tämä lohkokokojen parantaminen, niin se on vain näillä nykytyökoneilla, niin ja mitä suuremmista pinta-aloista puhutaan, niin siinä on aika merkittäviä kustannussäästöjä kuitenkin saavutettavissa, että pyöritäänkö niitä 1,5 hehtaarin lohkoja vai 15 hehtaarin lohkoja. Ja aivan siis siemenmäärä, mikä siihen kuluu, niin jos kylvetään päällekkäin tai lannoite, joka menee päällekkäin, niin se on sitä panosten niin tehokkaampaa ja tarkempaa käyttöä. Ja se, että koska ne panokset on viime aikoina erittäin kalliita, niin kyllä minä ainakin haluaisin ne hyödyntää mahdollisimman tarkasti, jotta ne menisi totehen. Ja tosiaan kyllä sitä paljon on ojia tukittu ja putkitettu ja salaoitettu. Ja säätösalaoitustakin meillä on noin 50 hehtaaria. Sitä olisi ehkä tarkoitus vähän jopa lisätä tässä tulevina vuosina. Ja tuossa noita jokia menee aika paljon meidän peltojenkin läheisyydessä, niin jonkinlaista altakastelua on siinä mietitty, kun nyt on niin kuivia nuo kesät ollut, että jostain sitä vettä sinne täytyy saada sinne maaperään, kun sitä ei taivaalta kerran tule. Tuosta tuotantopanosten tarkasta sijoittamisesta myös sinne kasvustoon, meillä on tuo kasvustosensori käytössä, sillä ajellaan sitten yleensä kasvustokaudella ja katsotaan vähän, että minkälainen siellä on tilanne, ja se sen mukaan säätää sitten lannoitteen määrää tuonne lannoitelevittimeen, että menisi panokset sinne, missä niitä tarvitaan. Ja yhtenä tärkeänä asiana kans mun mielestä sen viljelyn kanssa on se, että ne kaikki toimet suoritetaan oikea-aikaisesti, että niin kuin mä nyt sanon, että nuo kelit on vähän ollut oikukkaat viime vuosina ja tulevat varmaan tulevaisuudessa menemään, ei ne varmaan tule stabiloitumaan tuosta yhtään enempää, niin kyllä ne niin kuin oikeahan aikahan pitäisi koittaa suorittaa ja sitten justiin ottaa aina alueelliset erot ja ne lohkokohtaisetkin erot kaikista viljelytoimenpiteissä huomioon, vähän niin kuin tuossa alustinkin, jotta ei niihin sellaisiin tulvanotkoihin niin voi olla turhaa se syysviljan kylväminen, jos se tulva tulee sitten, niin tällaisia kaikkia pitää ottaa huomioon. Ja sitten tuo on myös meillä koettu, että jos sitä halutaan sitä korkeata satotasoa ja laadukasta satoa sieltä pellosta ottaa, niin kyllä sitä ravita täytyy. Eli siinä justiin tämä viljelykierto, palkokasvit ja orgaaninen lanta, mikä meillä nyt on siis märätettä, joka tulee biokaasulaitoksesta. Niin kyllä ne on niin kuin aivan ykkösjuttuja, että ja sitten toinen, mikä on itsellä tavoitteena tässä hyvin paljon ja mitä kohden koko ajan yritetään mennä, jotta saataisiin suljettua tavallaan sitä meidän ravinnekiertoa tilan sisällä peltojen tai niin kuin tämän koko tilakokonaisuuden sisällä, että saataisiin pysymään se siellä maaperässä ja sitoutumaan hiiltä ja ravinteita sinne lisää, mutta kyllä siinä aina hommaa on, että kun kelit on mitä on ja näin. Ja tosiaan nyt tuntuu, että viime aikoina tuotantopanosten hinnat, kun on noussut, tuo apulanta on sen verran korkealla, niin aina vain tämä orgaaninen lanta mun mielestä nostaa päätänsä, että kyllä kun se pystytään kustannustehokkaasti sinne peltoon laittamaan, hyödyntämään käsiteltynä, niin kyllä se vaan hyvin on, koska hyvää tavaraa on, koska ei apulanta, kemiallinen lannoite, siinä ei kuitenkaan sitä orgaanista ainetta ole, mitä ne maaperän mikrobit tarvitsee, että siellä se elämä pysyy siellä pellossa. Metsästä nyt aivan muutama sana. Meillä on noin 500 hehtaaria siinä ja aika paljon itse tehdään taimikonhoitoja. Hoitoja sitten ja uudistamiset käydään pottiputkella istuttamassa. Ja jonkun verran sitten noita harvennushakkuuta ajetaan itse kasalle, mutta pääasiassa pystykauppoja. Mutta se on sellainen, tottahan tuo metsäkin, siitäkin voitaisiin yksi
yksi tunti toimitella, mutta se nyt oli enemmän maatalouspainotteista ilmeisesti tämän, niin koitetaan pysyä tässä aiheessa. No jotakin ajatuksia sitten. Meillä mun mielestä on suomalaisilla maataloustuottajilla, maatalousyrittäjillä on kyllä niin kuin erittäin suuri mahdollisuus olla suunnannäyttäjinä kyllä tässä niin kuin ympäristöystävällisessä viljelys ja tuotannos, koska meillä on tuo nurmi tuolla tuon nautakarjan takia. Totta kai sieltä niitä omia metaanipäästöjänsä naudan röyhtäilyssä pääsee, mutta kuitenkin kun katsotaan sitä suurempaa kuvaa, niin kyllä ne on mun mielestä elintärkeä linkki se nurmi ja sitten laiduntava nautakarja siinä. Meillä on tosiaan juustoportille menee maidot ja ne on vapaa lehmän maitoa sitten tuotetaan meidän lehmien maidosta ja sillä ne kesäisin tuossa Hirvijärven rannalla sitten laiduntavat nuo meidän lehmät. Ja tuo on niin kuin ehkä itse, ja mä kirjoitin tuonne, että satotasot laskevat tietyissä toimenpiteissä, niin mikä niin kuin itseä vähän siinä välillä mietityttää, että jos mä nyt siirrän suorakylvöön kaiken tai kevätkyntöön, niin siitä saattaa seurata se, että sen kyseisen viljelyvuoden sato vain voi alentua hyvinkin paljon ja se vaan sitten taloudellisesti tekee sellaisen loven siihen toimintaan, että se on vähän niin kuin hankala juttu, että tekisi mieli kyllä tehdä kaikenmoisia toimenpiteitä ja parantaa sitä maaperää, mutta kun se ei vain aina taloudellisesta näkövinkkelistä välttämättä ole se paras juttu, mutta siinä on tietysti, että kuinka sitten tukipolitiikka siihen tulee, että tuleeko sieltä jotenkin kompensaatiota. Ja sitten se, että se meillä on aika, sanotaanko, kilisiät, köyhät maat kuitenkin tässä. Että meillä taitaa olla 20 hehtaaria turvepeltoa oikein rehtiä, ja nekin on heinällä, mutta muut on oikeastaan hiuessavea, hiuetta ja vähän hienoa hietaa, niin ne on vähän sellaisia arkoja maalajia vaan sitten. Ja kyllä mä sitä mieltä olen, että kuitenkin sillä hyvällä viljelykierralla, korkealla satotasolla saadaan sitä biomassaa sinne peltoon, sitä oljesta ja kun siellä on hyvä sato kasvamas niin määrällisesti kuin laadullisesti, niin kyllä se vaan kun kokonaiskuvaa katsotaan sen hiilen sidonnalta ja muuta, niin on paras juttu ehkä niin, että ja sitä biokaasustakin tässä kello menee kovaa vauhtia, niin tämä nyt koittaa siitäkin jotakin toimitella. Meillähän on tässä meidän tilalla kuitenkin aika suuri energiankulutus ja sanotaanko, että semmoinen 3 vuotta sitten lähdettiin isän kanssa tuossa asiaa pohtimaan, että mitäköhän tässä tehtäisiin. Ja tuo biokaasu sitten rupesi kiinnostamaan ja siihen perehdyttiin pitkän aikaa. Meillä tosiaan, jos nyt jotain perspektiiviä tähän, niin sähköä menee 450 000 kilowattituntia vuodessa ja lämpöä. No, meillä on ollut ennestään 500 kilowatin hakelämpölaitos ja kyllä sinne kuutioina sitä haketta on paljon mennyt. Yli 1000 kuutiota varmasti vuodessa. Ja meillä on tosiaan viljan kuivaus suoritettu sillä hakkeella pitkän aikaa. Siinä on tietysti ollut öljy lisälämpönä, kun se hake ei ole täysin riittänyt. Kun meillä on 800 hehdon kuivaajan kaappi ja 1,5 megawatin lämmönvaihdin, niin ei tuo 500 kilowattinen hakepoltin ole siihen piisannut. Mutta nyt tietysti biokaasulla saatiin tänä syksynä siihen lisää puhtia. Ruvettiin katsomaan tätä meidän tilannetta, että meillä on aika monipuolinen syötepohja, eli meillä on sianlantaa, kuivaa lantaa, lehmänlantaa, sitten löytyy ihan säilörehua ylimääräistä, ja niistä saadaan hyvä syötepohja ja paljon kaasua aikaan. Ja tottahan bakteerit tykkää siitä, mitä monipuolisempi se syötepohja on, ja kaasun laatukin tietysti, kun on tasainen hiilityppisuhde siellä, niin saadaan hyvänlaatuista kaasua ja sitten me saadaan tietysti se,
mikä määrätysjäännös reaktorista tulee, niin se on oikeinkin oivallista orgaanista lannoitetta, helpompaa käsitellä kuin normaali lietelanta, helpompaa pumpata, typpi on liukoisemmassa muodossa, rikkakasvit ottaa siipehensä, ei tahdo itää tuon prosessin jälkeen, niin kyllä siinä on vain niin kuin lannoitevaikutus paranee niin paljon, jotta se on oikein hyvä asia. Ja siinä on vähän ollut mielessä, että jos jonkinlaista runkolinjaa rakennettaisiin tuohon, että ei tarvitsisi lietekärryillä sitä niin kauheasti levittää määrätettä sitten, että saataisiin sitä lieterallia vähän vähenemään ja saataisiin oikeastaan kustannustehokkaammin se arvokas orgaaninen lannoite tuonne pellolle kasvien käyttöön sitten. Ja no siinä taitaa olla pieni videon pätkä, katsotaan näkyykö se, mutta tänä vuonna oli ennätysajoissa nuo puinnit alkoivat, niin 27. päivä heinäkuuta meillä ruvettiin jo puimaan. Siinä on syysruista ja kyllä tänäkin vuonna taas syysviljoista, niin se sato oli kyllä erittäin hyvä. Meinasin näyttää sen tuossa välillä, mutta se nyt ei halua tosiaan lähteä pyörimään, mutta kuitenkin. Ja tosiaan siellä meidän biokaasulaitoksella on kaikki tekniikkahan, siellä reaktorin sisällä ei ole mitään. Siellä on vain kaksi suutinta, josta se liete pumpataan sinne pintaan. Ja tuossa vasemmalla vähän näkyykin lämmönvaihtimen päätyä. Ja sitten siinä keskellä kuva on pumppu, millä kaikki pumppaukset hoidetaan. Ja navetalla ja sikalalla on oma pumppukaivonsa, mistä se pumpataan tuohon biokaasulaitoksen niin kuin välivarastoon ja siitä sitten tuo iso pumppu imee ne reaktoriin. Ja tuolta oikealta siinä näkyy Ophin Iris CHP-yksikkö, eli tämä jauhaa siis sähköä tosiaan sitten meidän biokaasusta ja jalostaa sitten sen ylimääräisen biokaasun biometaaniksi siihen, että voidaan sitten meidän valmettia ja työkoneita sitä tankata puhtaalla kaasulla. Näin. Siinä oli meikäläisen PowerPoint-esitys ja alkukankeuksien kautta voittoon. Mä ajattelen, että ei tässä nyt kovin montaa minuuttia voi ylitte puhua, kun siinä niin kauan meni aluksi takerrellessa, mutta tällaista meillä. Kiitos tosi paljon, Matti. Teillä on kyllä hyvin mielenkiintoinen kokonaisuus ja hienoa toimintaa siellä. Kiitos paljon, kun tulit tähän webinaariin mukaan vähän kertomaan teidän tilasta. Hieno juttu. Ja jos vaan Matti ehdit, niin jää vielä linjoille hetkeksi, niin pääst osallistumaan sitten keskusteluun. Ja jos on kysymyksiä, niin oot sitten vastailemassa, niin se olisi oikein mukavaa. Joo, kyllä ehdottomasti. Hieno homma. Kiva juttu. Kiitos. Kristiina ja Mattikin tuossa nyt puhui jo tuosta biokaasusta ja TIME-hankkeessakin se on yksi osa-alue, niin Anu, jos olet siellä linjoilla, niin voisitko hei nopeasti ihan muutamalla sanalla kertoa myös niistä HYPE-hankkeen biokaasuselvityksen tuloksista? Joo, itse asiassa tässä minulla tuli parikin asiaa mieleen, mistä voisin tässä kohtaa kertoa. Mutta otetaan aluksi tosiaan tämä HYPE-hankkeen eli hajautetun energiatuotannon hybridiratkaisut Etelä-Pohjanmaan maaseudulla, jos meni oikein suunnilleen tuo meidän hankkeen nimi, niin HYPE-hanke on nyt tosiaan päättynyt, mutta että siitä saatiin aika hyviä ja mielenkiintoisia tuloksia aikaan useammalla osa-alueella, niin toivottavasti päästään niitä sitten hyödyntämään tässä alueella myös. Mä nyt ihan lyhyesti kerron tästä biometaanin tuotantoon liittyvästä selvityksestä. En ole tätä itse ollut varsinaisesti tekemässä, että tämän on nyt koonnut toi Kari Laasasen-aho ja sitten Jyväskylän yliopistosta Anssi Lensu teki tämän kokonaisuuden. Sitten jos on yksityiskohtaisia kysymyksiä, niin kannattaa ehdottomasti sit olla meihin yhteydessä ja jutellaan sitten lisää, että saa olla Kari sitten mukana myös vastaamassa. Mutta tarkoituksena olisi selvittää potentiaalisimmat paikat lantapohjaisen biometaanin tuotannolle nimenomaan liikennekäyttöön Etelä-Pohjanmaalla. Ja tässä mietittiin sitä, että mikä on tämä Etelä-Pohjanmaan rooli tässä valtakunnallisessa 4 terawattitunnin biokaasun tuotannon tavoitteessa.
ja et mihin kannattaisi nämä voimavarat laittaa, että ne suunnataan niin kuin tehokkaasti ja vaikuttavasti, eli mistä löytyisi sitä potentiaalia tästä alueelta. Ja sitten tähän tehtiin tosiaan tämmöinen laskelma, jota voisi hyödyntää esimerkiksi aluesuunnittelussa tai sitten siellä omassa kunnassa, jos haluaa niin kuin tehdä semmoista jatkoselvitystä siitä, että mistä, miten niin kuin voisi lähteä etenemään, jos tämä biokaasun tuotanto kiinnostaa. Eli tästähän keskustellaan paljon ja tämä nyt on tosiaan niin kuin yksi näkökulma tähän keskusteluun. Eli tässä käytettiin tämmöistä hierarkkista klusterointia, jossa mietittiin sitä, että mihin sijoittuu tämmöiset isommat karjatilat tässä Etelä-Pohjanmaan alueella ja sitten niiden suhde näihin tähän niin kuin tieverkostoon. Eli tähän ei otettu mukaan kasvintuotantotiloja. Ja sitten laskettiin tosiaan näitä erilaisia niin kuin kuljetusmatkoja tälle karjan lannalle. Ja tässä oli sitten erilaisia tuloksia niin kuin eri rajaetäisyyksillä. Että ihan lyhyesti, jos mainitsen, niin mulla ei ole nyt tästä esitystä tosiaan jaossa, että mä voin tästä ehkä laittaa sillä lailla sitten vaikka tiiviisti tietoa vielä, kun voidaan katsoa vaikka tuon Karin Lasisahon Karin kanssa läpi, jos haluatte tietää tästä enemmän. Et ihan vaan mainitsen, täällä on esimerkiksi ihan tämmöisellä 2 kilometrin rajaetäisyydellä, niin täältä tulee Alavus, Ilmajoki, Lapua. Sitten jos vähän tätä rajaetäisyyttä kasvatetaan, Lapua, Ilmajoki, Alavus edelleen. Ja sitten 10 kilometrin rajaetäisyydellä täällä on niin ikä Ilmajoki, Lapua, Kurikka löytyy sieltä jo. Esimerkiksi Kurikasta, kun nyt puhutaan, niin siellä on tämmöinen 13 tilan niin kuin alue, jossa voisi löytyä tätä potentiaalia. Ja tietysti näissä on tiedoissa sellaista, täytyy muistaa niin kuin semmoiset haasteet, että täällä voi olla erilaisia niin kuin muutoksia tulevaisuudessa näillä eri tiloilla ja nämähän on tämmöisiä niin kuin teoreettisia näkökulmia, että meillä ei ole näitä tilojen esimerkiksi nimiä tässä aineistossa, että meillä on vain ne sijainnit ja koot sitten saatu tuolta Ruokavirastolta, mutta joka tapauksessa, jos tämmöinen niin kuin biokaasun tuotannon niin kuin tämmöinen kokonaisuus kiinnostaisi, niin tällaisia ajatuksia on siinä selvityksessä ja on tehty niin kuin hyvin niin kuin kattava ja mielenkiintoinen selvitys tosiaan tästä. Toinen asia, minkä nyt tässä mainitsen ihan pikaisesti, on tässä Hybe-hankkeessa niin ikään tehty tämmöinen podcast-sarja hybridienergiaratkaisuista maatiloille. Tuossa aikaisemmassa esityksessä olikin esimerkiksi, Raisa mainitsi siitä, että voi olla esimerkiksi aurinkoenergiatuotantoa, ja tosiaan biokaasu on nyt semmoinen, joka puhuttaa paljon, niin meidän asiantuntijat, Vaasan yliopiston asiantuntijat ja meidän omat asiantuntijat sitten keskusteli tässä podcast-sarjassa siitä, että minkälaisia erilaisia ratkaisuja tulevaisuuden tämmöisen energiatuotantoa voi sitten olla maatiloilla, niin suosittelen sitä kanssa kuuntelemaan vaikkapa joulunpyhinä, jos on ylimääräistä aikaa. Voin laittaa siihen vaikka linkin vielä. Mutta olisiko tässä vaiheessa jotakin vielä kysyttävää? Voin välittää kysymyksiä, ainakin näin voin luvata. Kiitos Anu. Tosiaan näitä Hybe-hankkeen tuloksia voidaan hyödyntää myös siellä TIMEn pilottitilojen kanssa tehtävässä suunnittelutyössä, erityisesti nyt tuon biokaasun osalta.